Tänään on 8. päivä toukokuuta ja me tultiin nyt jatkamaan tää viime syksynä aloitettua työmaata. Ja tilanne näyttää tässä vaiheessa tältä. Me ollaan tässä tehty monenlaisia erilaisia asioita. Tuossa tuolla missä nuo autot on, niin siellä on tuohon polun alle on tehty massavaihto ja sajevesiputkitus. Ja sitten tuo seinävieri on käytetty auki. Ja siihen on laitettu salaojat ja tuommoiset seinäeristeet ja muut rakenteet. Nyt meillä on tarkoitus alkaa nyt jatkaa tätä kaivuutyötä. Elikkä me nyt aukaistaan tämä pääty tästä kokonaisuudessaan ja asennetaan sitten tuo salaojajärjestelmä siihen ja tehdään ne seinärakenteet niin kuin tehtiin tuonne muuallekin. Tässä meillä menee vanha kaukolämpöputki ja tuossa menee uusi huleputki, joka tulee tuolta täältä suunnasta tulee jolla se kaataa niin tänne koneeseen päin. Ja tuo huleputki viedään tuonne mukana tuonne päädysuuntaisesti tuonne on vähän tämmönen ahas paikka, mutta kyllä tää justiinsa niinku mahtuu pyörimään tässä. Tässä lauan nokassa, lauan toisessa päässä on se salaojaputki, joka se silloin viime talvena niin tuotiin tuohon valmiiksi. Mutta tässä sitten alkoi olleen niin paljon jäätä ja maa oli niin jäässä ja routaa oli, niin jätettiin se sitten tuohon. Tässä on monenlaisia eri vaiheita tässä, niin tajaa ottaa semmosia muutamia klippejä sieltä sun täältä ja liitän sitten ne yhdeksi videoksi. Nythän on tässä tällä liipperillä touhunut, niin on kyllä ollut ihan mukava tällä taas päästä niinku töihin. Se useamman viikon oli tuolla parkissa tuolla toimiston pihalla ja ei ollut oikein suurta tekemistä tälle koneelle, niin nyt on kyllä ihan mukava tilanne, kun pääsi ihan oikeisiin töihin tämän koneen kanssa. Tämä on kyllä osoittautunut ihan hyväksi laitteeksi. Erittäin mukava tehdä töitä.
ruvetaan nyt laittaa vähän salaojaa tuonne. Saatiin sen verran aukastua että pitää nyt laittaa ensimmäinen pätkä salaojaa putkiin. Se tulee pohjalle kangas tulee tuonne pohjalle ja sitten laitetaan sepeliä ja sen päälle sitten tulee putki. Joo, tässä menee nämä kaukolämpöputket tässä meidän kaivannossa. Niin nämä uusitaan myös tässä samassa yhteydessä. Se ei kuulu meidän urakkaan, eli tuo energialaitos käy sitten laittamassa uudet kaukolämpöputket. Katsotaan onnistuuko. Katsotaan onko sulla kuin suora peti, että jääkö pystyyn. Oisko siinä? Katoppa. Oli melko suora peti. Joo, tämä on sajevesilinjaa. Nyt kaivopaikallaan, niin tai kaivot on paikalla, eli tuolla on ensimmäinen salaojakaivo, jota nyt on laitettu, ja tuolla on sadevesikaivo. Ja tää nyt jatkaa kaivuutyötä sillä, että kaivan salaa ja kaivan tuo seinän vierusta auki ja sitten samalla kaivan tätä sitten sadevesilinjaa. Tämä on vanha sadevesikaivo ja se lähtee tästä pois. Tuon seinän vieressä näkyy tommonen reikä, niin siihen tulee valuu tänään. Siinä oli semmonen betonista tehty semmonen jännä uloke, niin se poistettiin sitä kokonaan ja siihen on nyt tehty, timpuri teki tuohon muotin tuohon ja kunnon rauhoitukset teki sen sisään ja se valetaan umpeen. Tuo on sen verran hyvää hiekkamaata tämä, että ajetaan tuohon pihan toiselle puolelle tuonne niin jemmaan tämä ja sitä jo käytetään sitten hyödyksi sitten tuossa täyttövaiheessa.
kun on saatu kaikki tekniikat asennettua, niin ajetaan sitten tänne takaisin tätä samaa maata. Tämä vanha sadevesikaivo lähtee tästä pois. Rupeaa olleen tuo ensimmäinen sadevesiputki tuossa paikallaan, niin pitää lukita se tuohon. Joo, tuolta maalta löytyi tommonen betonikuutio. Tää alkaa tuosta sahaamaan täältä. Sahata nämä täältä palat pois. Täältä näin. Ja yrittää saada jäämään nämä kaukolämpöputket sillä ilmaan.
että me päästään jatkaa tuota kaivantua. Nämä tosiaan on vanhat putket ja nämä jää poissa käytöstä tässä lähiviikkojen aikana. Tuossa näkyy tuo meidän hulevesiputken pää. Ja tuossa on kaivo. Ja sitten kun tehdään noita täyttöhommia tuohon seinän vierelle, niin sitten tuo putki tuodaan tuolta tähän kaivoon. Ja pitää nyt alkaa virittelemään tuo sahaa tuohon ja alkaa sahaamaan tuota betonia. Komia keli on. Ei ole enää paljon jäljellä. Joo, siinä seuraavaksi pitäisi alkaa kaivaa nämä hiekat täältä alta pois ja yrittää ottaa mahdollisimman sievästi tuo betoni tuosta irti. No on. Katoppa, sehän lähti. Lähtisiköhän se tuosta? Tää saattaa vielä irrota tuosta.
Toistaiseksi on kaukolämpöputketkin ehjänä. Eikä vesi lennä. Lähtisikö se tuonne alas? Pukataanko paikalle? Helppo peittää, kun ottaa vierestä vaan maata ja laittaa siihen. Joo. Ei tää ihan yläpiin. Tää on taas kohta betonia yhden koron verran tuossa kasassa.
meillä hommat jatkuu. Tuosta ollaan aukastu tuota seinänvierustaa tuonne asti ja nyt meillä on tarkoitus seuraavaksi poistaa tuo betoni. Tuossa oli semmonen vähän vastaavanlainen betoni, tommonen haara kohta tuossa kaukolämmössä. Niin tää seuraavaksi poistaa tuo. Mä aamulla sen sahasin tuon betonit tosta irti. Ja se pitäis kaiken järjen mukaan nyt kun kaivaa tämä alta maat pois, niin se pitäis tuo lähteä sitten pois kanssa. On vähän liipperissä ollut lastentauteja nyt muutamia. Yksi öljyletku rupesi vuotaa, kun se vaihdettiin ja nyt sitten rupesi tuo jarruventtiili suhisee. En tiedä miten kuuluu tuo suhina sinne videolle, mutta se nyt rupesi tuo jarruventtiili suhisee. Se pitää se todennäköisesti vaihtaa sitten kokonaan uuteen. Se on niinku työ alla. Jos me tulis kuntoon siitä kun vaihtais se uuden jarruventtiili. Mutta ei oo mitään isompaa ollut. Se hydrauliikkaletkuun vuoto, niin se oli ihan keskellä letkua vaan semmonen joku kudosvaurio. Niin. Sepä on nyt kunnossa. Vaihdettiin uusi letku. Mutta muuten on pelannut kyllä hyvin tämä liipperi ja on erittäin mieluinen kampe tehdä töitä. Mukava hydrauliikka. Se välillä hiljenee tuo suhina, mutta pääsääntöisesti se nyt suhisee koko ajan. On mukava sitten saa huulta, niin se saa melko syvältä otettu. Joo, sehän lähti ihan vähän niinku ois suunniteltu. Ja lähti tuo palaa tosta. No eipähän tämäkään kummittele enempää.
Joo, kiitoksia taas kun kahtoit tämän videon näinkin pitkälle. Paina tuosta peukalonappia, jos oli sun mielestä hyvä video. Ja saa sitä myös kirjoittaa tuohon kommenttiakin, jos heräisi jotakin ajatuksia. Mulla on tästä työmaalta vielä muutamia videopätkiä otettuna, niin voin sitten tehdä joku jatko-osakin tästä vielä. Mutta kiitoksia, niin palataanpa ensi kerralla asiaan.